Tiistai-illan taistelu on tauonnut. Jukurit JYP lopputulos tänään 1-3 vieraiden eduksi. Rantakoneen jälkilöylyllä Joonas Kalliola. Summaappa ottelu. Joo, hyvin lähdettiin peliin. Kaikessa näki kyllä tuolla asialla ja oltiin tosi nälkäsi peli alussa. Hyvä eka erä meiltä. Sitten toisessa erässä tuli vähän huono jakso, että kaveri pääsi pyörittämään. Mutta hyvin taisteltiin ja saatiin kyllä tosi paljon paikkoja, mutta nyt jäi vaan tänään jäi maalit sitten tekemättä. Niin näytti tuonne katsomoon siltä, että ainakaan taistelupuutteesta ei voi kyllä kotijoukkuetta syyttää. Joo, ei, että kyllä siinä taas kaikki jätettiin, että tänään se ei vaan sitten riittänyt. Miten henkilökohtaisella tasolla, millainen maku jäi pelistä? No, ei se nyt viitti sanoa, mutta ei se nyt olisi kyllä pitänyt pystyä voittaa. Paikat oli tehdä maali, mutta näin tällä kertaa. Mitä valmennusjohto sanoi pelaajille tuossa välittömästi ottelun jälkeen? Hyvä taisteluhan se oli, maalit jäi tekemättä, mutta ei tätä nyt auta surkutella. Tässä on kuitenkin vielä, että meillä on oma homma, me vielä tehtävän 2 peliä. Pistää kaikki likovoitoa molemmat ja sitten nähdään, mihin se riittää. Kiitos Joonas. Tästä on kyse seuraavaksi Raumalle ja maanantaina Ikioma-areenalla runkosarjan viimeinen ottelu. Ja kyseessä on myös Jukurikapteeni Marko Kauppisen uran viimeinen kotiottelu ja runkosarjan ottelu. Silloin nähdään viimeistään ja muistetaan, että se tarina, sehän vaan jatkuu.